Matilda, olet taas myöhässä. Anteeksi, en tarkoittanut olla myöhässä. En jaksa kuunnella selityksiäsi. Kävisitkö ystävällisesti istumaan omalle paikallesi? Okei, eli tänään me katsomme elokuvan, koska teillä alkaa torstaina loma. Ylihuomenna on jokavuotiset joulutanssit, joihin kaikkien täytyy osallistua. Ja niin kuin tiedätte, luvassa on valssia, eli kaikki saa pyytää itselleen paria tällä viikolla. Muistakaa, että jos teillä ei ole paria, tanssitte luokkalaisten kanssa, jotka ovat myös ilon paria. Tai minun kanssa. Saa pyytää kaveria pariksi, jos on mukavempi. Apua. Olen varmaan myöhässä. Teen takuu varmasti huonon vaikutuksen tällä. 8:45. Olin sittenkin tunnin ajoissa. Au! Anteeksi, olen pahoillani. Ei mitään, sellaista sattuu. Onko se 7? Juu, millä luokalla? 7D. Hei, mäkin on. Onko yhdessä luokka? Juu, voidaan mennä. Mikä sun nimi on muuten? Mä oon Rosa. Mä oon Matilda. Kattokaa, toi on tosi kaunis. Mä istun tähän, niin istu se tuohon viereen. Haluaisitko tulla istumaan tuonne meidän kanssa? Mä oon Rosa, mutta me ei varmaan edes saada päättää istumajärjestystä. Niin istun tässä, kunnes opettaja kertoo paikat. No joo. Olemme ensimmäisen viikon kavereita, mutta opettaja muutti istumajärjestystä, joten Rosa istui aina muiden tyttöjen kanssa. Minulla ei ollut muita ystäviä, mutta pidin pitkään salaisuutta, että pidän Rosasta. Ja tosiaan huomenna meillä on vasta kello 12:2 koulua, koska meillä on yhteen asti kiipeilyä liikuntasalissa. Ja muilla loppuu ysiltä, joten olemme sitten loppuajan koko koulun piilosta. Onko asia ymmärretty ja voimme aloittaa jouluelokuvan Yksin kotona 2? Joo. Taisko olet yksin siellä? Te olette joutunut open pariksi tansseissa. No en kyllä. Ei voi kukaan tollasen roskakosan kanssa hoistanssia. Älkää kiusatko sitä. Tosi säälittävää. Hei Matilda, mitäs menee? Mistä sä sait mun rosetin? Sky, sä tiedät, että meillä on liikkaa. Joo, mutta otan sen sit liikassa pois. Mistä hän on? Ja sit mä ennen lopussa kuvassa, että mä voisin käydä peräässä ton rosetin. Joo. Eikä se aista mitään koko lomaa. Se on kiva. Että aikoo varastaa sen rosetin. Hyvä onnistumaan. Opee, voinko mä käydä? Joo. Onks tässä sen loukku? Ihan sikarunuut. No, missä se on? Löytyykö? Ei. Ope. Niin. No yhdet on kiusannut Matildaa ihan koko ajan. Vai niin? Matilda ja vahtoo kärkkiä tänne. Kaikki muut voitte mennä. Äkkiä. Mitä nyt? Oletteko olema kiusanneet Matildaa? Me ollaan vähän härnätty. Onko tämä totta? En mä tiedä. Kuulin yhdeltä oppilaalta, että olitte aikoneet varastaa Matildan rosetin. Onko tämä totta? Mitä? Ei me sellaista. Ajateltiin vaan lainata. Ilman lupaa. Niin. Jääpäs mun kanssa tänne. Sä voit mennä jo pukkariin. Mitäs muuta täällä on? Moi. Mä kuulin, että Vaahtis ja muut aikoo varastaa sun rosetin. Ja mä piilotin sen mun laukkuun siksi aikaa, että ne ei löydä sitä. Laitan sen nyt takas. Ei jos oikein kiusaa ketään. Mä puolustan sua aina kun luulen, että niiden kiusaavan sua. Terveisin, R.
Onko Rosa puolustanut mua? Tai jos se onkin Rosalie. Moi! Moi! Ai moi! Kirjoititko sä sen kirjeen? Joo, mä puolustan sua. Rosa, haluaisitko sä... Shh. Joo, tulee. Veisipes. Niin mitä sä haluaisit kysyä? No kerran koulun jälkeen. No, mitä haluaisit? Haluaisin kysyä, että jos sulla ei ole ketään kenen kanssa tanssia, niin haluaisitko mun kanssa? Mitä? Ei se haittaa, jos sulla ei käy. Totta kai tanssin sunkaan. Oikeesti? Joo. Näytät tosi nätiltä. Kiitti. Ja nyt on valssin aika. Mun on pakko kertoa sulle yksi. Okei, no kerro vaan. Mä tykkään susta. Ja oon tykännyt ihan 7-luokan alusta asti. Silloin kun nähtiin ekan. Mitä? Joo, siis oon tykännyt susta siitä päivästä asti kun nähtiin. Silloin 7, kun me törmättiin. Ja... Eikä... Tykkäät sä musta? Joo. Oon tykännyt susta kans ihan alusta asti. Eikä.